huolehdin hiuksistani aina, myös värjätessä. Käytän hellää L'Oréal Excellence Voide-väriä. L'Oréal-keksintö, jolla voit suojata hiuksesi, kun värjäät. Excellence Voide ei valu. Sen hoitoaineet suojaavat hiustesi elinvoimaa. Excellence suojaa rasituksilta, värjäyksessä ja sen jälkeen. Excellence peittää täysin harmaat. Hiukseni ovat terveet ja eloisat. Nyt voit suojata hiuksesi, kun värjäät. L'Oréal Excellence Voide-väri. Koska olen sen arvoinen. Pehmeä Brasil. Päivä käy pehmeämmin. Meillä seudulla aikanaan metsästeltiin paljonkin. Siellä on etelä, missä on puussa kaiken pidemmät oksat. Notkelmassa on hyvä passipaikka, jos sä vaan jaksat kävellä vielä, niin jatketaan tästä. Hei Antti, tuu äkkiä tänne, kattoo mielenkiintoisia jälkiä. Ja jätökset, tuu kattoo äkkiä tänne. Tuu äkkiä nyt kattoo, mitä nää oikein on. Etsi, etsi. Hei, nyt se taisi saada vainun. Tehän sopivasti tulitte. Tässä on tämmönen pähkinäpuinen. Aito HK on sininen. Maku, jota kannattaa vaikka vähän metsästää. HK. Sytytä tuoksuva Glade. Nauti kevätkukkien raikkaudesta. Tunne vaniljan lempeä pehmeys. Glade-kynttilän tuoksu syntyy luonnon uutteista ja aromiöljyistä. Luo tunnelmaa kotiisi. Glade. Mukavuuden haluiselle. Finluxin uusi monipuolinen Vegas Stereo TV. Sen 28 tuuman kuvaputki näyttää sinulle kaiken kirkkaasti. Ja kun liität siihen Soneran Inet-TVn, saa sohvasi uuden ulottuvuuden. Surffaile internetissä, maksa laskut, käytä sähköpostia ja palaa jälleen TV-ohjelmien pariin. Saat koko maailman olohuoneeseesi. Teknisiltä, totta kai. Kolmen koon supermarket. Tavallista parempi ruokakauppa. Yön aikana se tähän ilmestyi. Outo juttu. En ole koskaan nähnyt tällaista. Turvalliseksi ja hiljaiseksi Suomen Ivalossa testattu. Michelin Ivalo. Talvirengas suomalaisille. Tilanteita, jolloin päätä ei saisi särkeä. Kun pikainen apu on tarpeen, Ketoriin auttaa. Sen vaikuttava aine, ketoprofeeni, on suomalaisten lääkäreiden yleisesti määräämä särkyä poistava lääkeaine. Ketoriin auttaa nopeasti. Lue tarkoin käyttöohje. Musiikki elokuvasta Armageddon mukana Aerosmithin jättihitti I Don't Wanna Miss a Thing. Hae omasi. Konebox Itäkeskus ja Vuosaaren Kolumbus. Totta kai. Tekniset.